Kyllä mä olen tällaista Advanced PvPstä, PvP Let's Playtä. Palataan seuraavassa PvP-klipin parissa, eikö vaan? Joo. Tämän Jonnin kanssa V1. No niin, pot. Pot! Mulla on potti. Ja no ref. Go! Hei, potta STR! Ei mulla STR. Ok, no niin, go. Ihan sama. Mut mä korjaan silti kamat, go. Oi! Ota. GF joku looter, joo sain. GF, palataan toisen klipin välissä. Toisessa klipissä mä otan Jonnin kanssa 1v1. No refiileillä ei sun tarvitse tulla auttamaan. Nyt mä ehkä kosentelen, kun tänne meni ihan paskasti PvP. Muutenkin soppaillakin ihan rutosti. Ai, mun aimikos. Ai. Refiillasko tää? GG. Taas PvP-klikin parissa. Mitä? No niin, mä otan tänne Jonnin kanssa 1v1. No ref. No, otsako toi mennä? Noniin. Laava. Joten varmaan Perus. tää on sit joku refiller kai. Vaikka sä sanoit, että se on no ref. Niin. Refills Joo, is tai onko se famous. karkuva? GG. Tällainen nobbo. Sä komboot sen. Vois kombotakin jos... Tai onko se karkku? Mä en voi mitään, jos tää on tällainen noobi. Mä oon sen yhden sopan ja tää lähtee refilleen ja lähtee karkku. Ai et sitten. Jee. It's noob. Sitä vetäyttää varmasti PvP. Kohta sä huuat siellä PvP-log. GG levis!